Morjes, tervetuloa taas tallille. Niin kuin näette, Volvo on nyt takaisin tontissa, mikä on aivan loistavaa. Mä olen nyt lähdössä pienelle koeajolle, mutta sitä ennen intron jälkeen niin mä näytän vähän, että mitä kaikkea tänään on täällä tallilla touhunut. Täällä hommat etenee, nyt on toisella puolella jo käsijarrumekanismit laitettu. Mä laitan seuraavaksi tosta satulan paikalleen. Täällä toisella puolella vanhempi poika laittaa jo, me laitettiin yhdessä tää toinen puoli, niin täällä vanhempi poika laittaa just tota käsijarruvaijeriin ja osat on tossa valmiina jemmassa, niin ihan hyvin täällä homma edistyy. Tätä ei nyt ei välttämättä kauhean paljon kuvata tätä, kun nämä jarrujen laitot on aika tämmöistä perusjuttua, niin palataan taas kohta, kun meillä on astetta valmiimpaa. Taas on saatu heti eppäin taakse laitojen rekisterikilven, toinen valo vielä puuttuu edelleen. Jarrut on nyt laitettu, säädin myös noi käsijarru sillä tavalla, että säädin tuolta siitä rullasta niin, että se ei liikkunut käsivään, että niin pyöritettynä ollenkaan, ja sitten sen verran auki, että se hyvin pyörii. Molemmat puolet on nyt säädetty ja vähän siivoilinkin täällä, niin en laskenut vielä alas, vaan ajattelin, että mä käyn noin kaikki mutterit ja pultit vielä tuolta läpi, varmistaa, että ne on kaikki kireellä. Ja sitten sen jälkeen niin otan sen auton alas. Ja sitten sen jälkeen mulla oli niin se penkin, etukuskin penkki pitää vielä varmistaa, että se on, pitää nekin pultit katsoa, että ne on niin kunnossa. Mä äsken vähän jo katsoin, että ei täällä paljon muuta. Eteen täytyy rekisterikilpi vielä laittaa, se on niin lähellä ovea, että sitä ei saa nyt laitettua. Sitten mä otan sen vähän tänään kauemmas ja sitten me voitaisiin vielä tsekata, että mitkä kaikki valot ei toimi. Niin sitten myös aika hyvä kokonaiskäsitys siitä, että mitä kaikkea siinä to-do-listalla vielä on. Et kaikista pahin on nyt löytää toinen valo tuohon rekisterikilven valoon. Täytyy katsoa, missä ihmeessä se voisi olla. Täytyy katsoa jostain Scandixilta tai muuta, että löytyyköhän noita ihan uutenakin. Mutta palataan kohta, kun mä saan kärryn siis auton tuosta alas, niin pieni hetki. Kas noin! Nyt se on taas tontissa, pyörät kiristetty ihan tuolla momenttiavaimella. Jarrut pitäisi olla kunnossa, kaikki kiristetty tuolta alhaalta sekä edessä että takana, niin rekisterikilvet paikallaan. Ja alkaa näyttää aika hyvältä. Mä ajattelin, että käydään hei tekemässä nyt pieni koeajo, käydään katsomassa, että miten toi avoin perä toimii. Kyllä sen pitäisi ihan hyvin toimia, ei pitäisi mitään ongelmia olla. Ja sen jälkeen hurautaan sisään ja katsotaan sitten vielä, tehdään vikalistaa vähän, että mitä täytyy hankkia, polttimoja ja muuta. Huomasin, että täältä on pudonnut pakoputkesta tosta yksi tuommoinen klemmari, niin semmoinen täytyy
oliko 5-8 taisi olla, niin semmoinen täytyy käydä hakemassa. Sitten tosiaan toi valo on tossa niinku vikalistalla vielä, mutta aika lähellä kuulkaa aletaan olla, niin mä avaan ovet ja käydään vähän hurulla, niin kuunnellaan kolinoita ja rapinoita. Ihan tää hyvin tuntuu taas kulkevan, mutta kuuluu varmaan toi tommonen kolina ja kitinä tuolla takaa. Tällä kun mä yksin oon, niin mä en osaa paikallistaa, että onko, mistä se tulee, että onko se toi takaluukku vai onko siellä sitten jotakin, mikä siellä voi kolista, mä en oikein tiedä. Pitää tutkia vielä tarkemmin. Niin se vähän tässä häiritsee. Ja sit huomaa täällä kun kääntyy, niin nyt kun ei oo lukkoa, niin tää ei pysty sillä heittää perää niin kuin sillä kempillä. Mutta ihan hyvin tää nyt tuntuu toimivan. Niin tosta laitetaan kakkonen silmään, niin hienosti menee. Me voidaan laittaa auto takaisin talliin ja testataan sitten, katsotaan vähän, tehdään vikalistaa. Joo, eli siellä näkyy nyt tuossa 142 kyljes, niin palaa lyhyet, sitten pitkät, lyhyet, pitkät. Sitten katsotaan vasen vilkku, näkyy siellä oikea vilkku, edes toimii. Sitten töötti, toimii, mutta sitten parkit, niin nyt ei pala parkit. Eli eessä ei pala parkit. Tuulilasin pyyhkimet mä jo koetin. Entäs hätävilkut? Ainakin eessä tuntuu toimivan. Niin jes. Mut ei mitään. Hei, mä tsekkaan vielä, niin palataan kohta asiaan. Mä luulen, että se voi olla itse asiassa toi takaluukku, mikä siellä kitisee, kun siellähän ei ole nyt kunnon tiivistettä. Niin täällä on pikkusen väliä ja se pitää just semmoista kitinää, niin se voi olla tää takaluukku. Niin mä teen vielä sit jossain vaiheessa koeajon sillä lailla, että mä laitan vaikka sinne vähän jotain väliin tonne luukun väliin, niin ajaa sitten, niin katsoo, että vaikuttaako se siihen. To-do-listas tuli yllättävän lyhyt, että noi etuparkit tosiaan niin on mykät. Siellä ei palaa minkäänlainen valo, niin mun täytyy ne katsoa, että onko mulla siellä polttimoja ensinkään. Pientä sähköhommaa, mutta ne on niin tylsiä juttuja, että niistä en kyllä videoit tee. Samoin sitten kun takaa, niin täältä toinen takavalo oli pimeänä. Täytyy tsekata, että onko se kosketushäiriö. Eli ihan ajovalo, kaikki peruutusvalot ja vilkut, hätävilkut, jarruvalot, kaikki toimi. Siinä ei ollut ongelmaa. Ja sitten vähän nyt peilaa. Rekisterikilvevalo. Sitten mä ajattelin, että mun täytyy vähän imuroida. Täällä on niin kaikenlaista tuolla sisällä. Samoin sitten täytyy pestä ja pölyt pois, niin ei tätä kehtaa muuten katsarille viedä. Mutta mä luulen, että mä koitan saada tästä nämä äkkiä tehtyä, niin josko sitten saisi seuraavalla viikolla jo katsastettua, tai siis tulevalla viikolla. Se olisi aika kiva, niin voisi sitten miettiä, että jos on jonkinlaista vappukruisingia, että meneekö tällä, no okei, jos pojat haluaa mukaan, niin sitten täytyy mennä kyllä GTI:llä, mutta jos mä vaikka vappukruisingilla yksin, niin voihan mennä vaikka tällä, jos sen saa katsastuksesta läpitte siihen mennessä. Jes, homma puikoissa, ei muuta kuin muista pistää peukkua, siitä on valtavasti apua, samoin kuin kommentti alakertaan, niin kiitos kovasti. Ja jos et ole kanava laittanut tilaukseen, niin ei muuta kuin kanava tilaukseen ja muista soittaa kelloa, niin tiedät, että milloin näitä Hanssin tallin videoita aina tulee. Pääsääntöisesti ne on tullut nyt keskiviikkoisin ja lauantaisin. Mä yritän pitää siitä kiinni, mutta välillä arki yllättää, niin pientä joustoa välillä voi tulla, mutta mä pyrin siihen, että 2 videoa viikossa. Mutta kiitos kun katsoit, me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!